Joo, periaatteessa minä tuo partsilla. Miinus AK:t, miinus räjähdyksiä. Mutta ajattelin pelata Just Cause 3 tällä kertaa. Joten... Ainakaan ei ottanut ydinkärkiä. Se on aina pussa. Varo nyt niitä kirjaimia, perkele. Tulee naamalla. No niin. Räjähtävä alku ainakin. Thank you.
pitää mennä edes maata saattaa. Tätä viime hetkeä. Jollain. Ja sitten mennä sinne. Näin. Joo, tästä järjestelmästä mä tykkään. Voittaa aina sen bunnyhopping. Joo, paljon hitaammin. Paljon hitaammin. Joo, joo, tullaan esiin, tullaan esiin. Mies jos... Tuonne. Katsotaas. Aina mä tykkäänkin mennä tän... RPG ja... Koukun kanssa. Miksi ei? Ai. Se meni hienosti. Didn't expect the Spanish Inquisition. Nico, it's been so long, years. You came just in the nick of time. The Ravelo's militia would have killed me for sure. Oi, lyijymä. Nice work, Mario. You learned a thing or two since I left. Yeah, you're not too bad yourself, huh? Ah. You still don't cover yourself. You must always cover yourself. It's pure insanity! I saw you coming in on the plane, and you were like, it was incredible! I'm glad you're back. It's good to see you too, Mario. But the rebels, they're in trouble. We've got to go. Pitkästä aikaa. Hey, Mario. Whoops! Se meni hitopi. Hei. No se oli sun. Hei. Vai. Mä aika sokea. Check, check. Nice one.
down at the farm. Doom impending. The farm is compromised. Expect to be overrun soon. Requesting assistance. Rico, can you go? You have to protect her. I'll meet you up there. No problem, Mario. You can take this chopper, Frotri. Joo, tosiaan testailen vähän ääni. Mikin ääniasetuksia. Niin. Katsotaan nyt miten miltä kuulostaa. En tiedä vielä yhtään tässä vaiheessa. Tulee lämpi radiopäivä. Good morning, citizens of Medici. I'm apparently the new voice of the General's News Network. Current events. Another successful Dirabella week is in the books. Some minor reports of mitä mä aina teen? Ups. Tuota noin. Kyllä mä osaan lentää kopteriin. Kyllä selvästi. Joo. Pidän hyvää huolta siitä. Kuten viime kerran. Ei nyt mä aion. Yrittää jotain. Ah yeah. Mene. Sieltä pääsee. Perkele. Okei. Laitaan pelaa. Tarpeeksi hölmöily. Ane. Pistäkää nyt radiorokkia sitten. Whoops. You must be the backup. Whoa. Get up on the tower and man the gun. Okay, mennään sinne. Täällä näyttää olevan kunnon herkkua mulle. Oh yeah. Kaverit tulee. Sekä liiö. Säkinpä. Oota siitä. Liiö keksii. Näin. Paukat. You know, I mean, I did it and you helped some. But we make a good team, eh? Ai niinkö se menee? Me sovitaan näin. It's a body film waiting to happen. Wow, I look amazing. No, se oli ainakin hyvä, että teet tämän pystysuunnassa. Se olisi ollut aika hemmetin hölmö. Hölmö. Radius not shattered. Scaffold intact. Ah, this rubber mud is dated. Ancient. Time for a... Mitkä sä se pippois lukkasit? Ai niin, väärä peli. I must investigate with this people. Dima, it's nice to see you too, Dima. Oh, hello. Hello.
Tervetuloa kotiin. Mama, I'm coming home. Your grappler's still outdated. Come see me for upgrade. Ei. Mä teen juuri sen. Kuulostaa hyvältä. This is a dangerous undertaking, rebellion in Medici. Follow me, for something entirely not clone-related. Come. Ah, it's an improved model. We can begin field test immediately. Do you still have your parachute? Si. Good. I'm glad we were able to reduce the catastrophic failure rate. We were cautious, thorough, safety-minded, not like... Dima. Remember Guatemala? I am not cut out for field work, but you rescued me. After Guatemala, I was assigned to study Bavarium. Bavarium exists only in Medici, it's curious. In addition to its magnetic properties, Bavarium can be refined into a powerful explosive, or almost limitless fuel source in the wrong hands. Oh, Rico, Bavarium is in the wrong hands. We're going to change that. I know I can count on Mario. You made a lot of mistakes, Rico. You made a lot of... I made a lot of mistakes, Luigi. Yes. But I... No more excuses. I will help. I will meet you at the outpost, Guardia Alpha. You can help me test some new equipment. Mitäs varusteita? Rico, launch the grapple. While reeling in, open your parachute. Okay. Ooh, piano. Good, good. Now come meet me at Guardia Alpha. That's not good. Hey. Eivätkö nämä ole räjähtäviä tynnyreitä? Räjähtäviä käsineitä. Explosion. Ah, safety first. Are you all right? Yes, move. All right. I should be on hand to address any hiccups in the design. But... You are not afraid of flying, are you? Ah, no. An acrophobic agent. Preposterous. Oh. Aivan. These are rebels. Salute. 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 What did you do to me? This is a march of technology. Your grappler has been updated. Oh. There is less chance for violent limb detachment. You can now tether two items and retract. Your friend Mario suggested we call it Hachinothu. Although that name will likely not make it past them. This Guardia Alpha seems like a good place to start. Maybe take out that gate? Yes. It will allow you access to the outpost. Well, I have noted that the rebels are weak at climbing fences. Poor diet, perhaps. I know you guys have had it rough. But this changes everything. This device will let me tear the outpost apart without bullets. Kyllä meillä on muutaman luorin pois kyllä käytetty. Oh. Yeah. Theater.
Ai tuo. Okei. Okay. All right. I'm going in. Ai se menee. En tiedä huomaatteko, mutta tää on niinku vähän mun eka kerta, että mä pelaan sitä. Kyllä mä tossa vähän testasin pikaisesti, mutta nyt varsinaista vasta ensimmäistä kertaa. Destroy all chaos objects at the outpost. Tätä noin. Noin. Missäs tosta? Olisiko tolla? Ei. Hei. Noin. Mis tuolla? Joo. Sitten. Piti pitää ohjassa tuo shift. Okei. Okay. Sopö. Aika huonosti oikeastaan. Yksi jäi vielä. Vai jäikö? Voitin vähän tosta noin. Päin. Tuo ei nyt näytä kuin työturvalliselta. Boom. Joo, vapautettu. No, ei siellä kyllä mitään jäljellä enää, mutta sovitaan näin. Also, I request additional assistance. Please, note new coordinates. Joo, perus maanantai. Mä unohdin. Miten se tehdään? Voi. Voi voi. This is shoddy work. The firewall is positively porous. Was this communication network created by baboons? Impractical. Never mind. You could have just yelled. There is an attack imminent. Government forces are approaching. It's a retaliatory strike for last night. The rebels are in peril. They'll be overrun, crushed by opposing ground units. It's tragic, yet exciting. Not exciting, not as an attack exciting. I misspoke. This is an exciting chance to test my newest invention. What's that? Also to avert disaster. Put out your hands. Like so. What are you doing, woman? Huh? Ow! I let you dollars, kosketa. Damn. You now have wingsuit. Handy for gliding. Huh. It's best if you start near precipice. Wingsuit to bridge. I hope this works. For both our sakes, Rico. Enemmän mun vuoksi. We have got to make things right. Nope. No hypätään nyt sitten. Noin. This wingsuit isn't bad. On se aika paha. Whoops. Hey, Dima. This wingsuit isn't bad.
sä viimeksi sanoit. Might not have mentioned. I've given you experimental device, GE-64. Bavarian base planted explosive. We'll start with the bridge then. Kuulostaa huippulaadukkaalta. Made in China. I'm heading to a vantage point now. Ilotulitu. Teet. Asennettu. The Revelo's forces moving quickly. Please, make haste. Ei peura, älä tee sitä. Huono idea. Tuon. Kuppista. Upsii. Kop, kop. Kop, kop. Pitääkö tuolla? Ready for the convoy. Okei. Ketsä pääs. Mutta millä mä paukautan nää. The Ravello's military won't know what hit them. Out siinä. Hey, I recommend you make a deadly cool comic clip or... Melkein pääsi. Melkein pääsi. Two surface-to-air missile batteries are nearby. Marking their locations, recommend reprogramming. Jep, jep. Juuri näin tehdään. Teemme näin, teemme näin. This wingsuit isn't bad. Alas, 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 alas. Näin. Now, access the SAM's command panel. The battery is under our control. Move to the other side. Hurry! Missä? Tuon. Aika niin jo. Eikös? Niin niin. En se toinen niin. Samppahan se siinä. Kahtopäämme. Leikkurille hommiin. Aha. Nyt mä en halua sen. Mikä tuo? Näikkö? Näikkö sä se? Näikkö? Näikkö? Sitten.
minä nyt teen? Hei. Kertokaa. Kertokaa. Minä. Tuonne. Okei. Okay. Kermotsit. Siellä mitään. Siellä mitään. Ei mitään. Ai! Ai! Nyt perkele. Oi! Ulos. Joo, siis on mulla ajokortti. Voidaan ajokortille sitä ajetaan. Ettekö tiennyt? Mitä siihen pojo täällä on? Morjesta päivä! Mitäs kuuluu? Voi teillä jokut bileet menossa? Vai? Mikä täällä on niinku idea? Hei, haloo? Okei. Okay. Mikä olet hyvin NPC-malli? Mutta en matka jatkuu. Aloittakaa me operaatio. Saitua diktaattori. Joo, tuommoista. Vois olla jännä. Ehkä mä menen sinne. Tällä pohjaa, tällä pohjaa. Mitä? Miksi? Tai ei, ei siellä ollut mitään. Mitä hemmettiin? En ymmärrä. Mitä minä sijasta teen? Kertokaa. Minä siellä on ollut mitään. Helppari. Mä en sitä driftataan. Ups. Mennään nyt Samia moikkaan taas. Siellä jotain erityistä pitänyt tehdä. Mitä? Kertokaa. Mitä mun olisi tarkoitus tehdä tässä? Hello? Ei tuonne. Nyt minä vähän oon pihalla. Mitä hemmetti? Pitäisikö tää hoksauttaa? No, koivia. Ei sitten. Okei, okay, no sinne meni kärry. Tää nyt ei ollut kamalan selvä asia. Pitäisikö tän paukauttaa ilman vaan? Hetkonen. Jos mä vähän antaisin työntöapua tuolla. Olisiko se sillä? Maybe.
koitetaan. Noin. Vähän vielä. Vähän vielä. No, Noin. Noin se menee. Hehe. Morjes. Okei. Away! Joo. Tämä mielessä. Tää mulla olikin mielessä. Joo. Nyt on vähän pihalla. Riittäisikö? Tommosia tankeriineja. Olisiko? Ehkä. Ai, mä ajattelin, että se oli se tyyppi vähän eri pelistä. Minä tiedän, mitä nytten tehdään. Tehdään tällä. Uee! Oi. Ei tunnu missä. Ei tunnu missä. Mikäs tän olis tarkoitus niinku olla? Mä en nyt oikein ymmärtänyt taiteen päälle tässä näin asiassa. Mutta siirrytään eteenpäin. Kyllä ajelen kortilla ihan täydellä taidolla. No minne sameille? En nyt oikein ymmärrä. Kertokaa. Kertokaa. Täällä Bavariassa kyllä toimii nää fysiikat erittäin hyvin, sanoisin. Toi on ihan uutta teknologiaa kyllä. Leijut näytetaulut. Ja tämmöiset, mitä nämä nyt onkaan. Vain Bavaria juttu. Lainaan vähäsen tätä. Ja sitten mietin, mitä tässä nyt pitäisi tehdä. Koko homma nyt on vähän hapsessa. Ehkä. Ehkä. Lähden. Vai? Tuonne päin! Weee! Noin. Aina on tärkeetä tehdä näyttöä sisään. No, sitten. Ha! Hei! Noin.
Nyt on varmasti aivan oikea reitti taas. Mutta mä voisin tehdä tämmösen jutun. Wei! Mitä? Kuinka kestävät jalat sulla tyyppi jo? Entäs tuolta? Voisinko mä? Kuinka kestävä sä? En nyt ymmärrä. Koukusta mä kyllä tykkään. Onko siellä sameja? Haloo? Onko täällä sameja lisää? Hei, miksi? Ei. Mihin sameille? Ei siellä ole sameja. Apua. Auttakaa. Mitä jos? Me koitetaan nyt vielä kerran. Jos ei pääse, niin mä pistän tän nauhoituksen nyt tän paussille. No. Hankalaa. Hankalaa. No. Käänny. No, en ehdi enää. Aivan sama. Tein sen uudestaan, jos toimis. Kapinallisten pitää tehdä jotain. Mahdollisesti. Joo, tämä. Ladan nyt tässä ainakin pari minuuttia nyt. Mitään ei oikein näytä tapahtumaan. Joten eiköhän se ollut tässä sitten. Tältä kertaa. Koitan myöhemmällä aikavälillä uudestaan, mutta kiitos katsomisesta. Rums kiitte. Bye.